tultiin ja nyt jo ollaan lopettamassa. Ai. Todellakin, tää on nyt poikkeuksellinen ilta, että en tiedä miten tää menee. Tuleeko tippalinssiin vai pärjätäänkö kuin suomalainen mies. Mutta tää on aika herkkä hetki. Mä itse tänä aamulla mietin sitä, että oikeastaan aika järkyttävää, että tänään kun jokainen biisi kun lähtee, niin se lähtee tällä bändillä viimeisen kerran. Ja tossa nyt jo 3 biisiä meni. Ne ei ikinä palaa. Ne on soitettu. No mitä Juha? Näin on. Juhallakin voi leuka vähän väpättää tuosta loppuillasta, mutta koitetaan pärjätä. Okei, tää on vähän niin kuin eutanasia. Kun ei täällä muuten saa hommia loppuun, niin tällä tavalla saa. Hyvä hei, mutta ei itketä vielä. Ei murehdita liikoja. Meillä on pitkä ilta edessä. Meillä on 44 biisiä, jotka pitää soittaa. Se vaatii meiltä kaikilta hirveästi. Ei se mitään. Täällähän ollaan sitä varten. Aloitetaan biisillä, joka kertoo meistä, eli Akun tehdas. Sivetälaiskoja laulaa täällä ja elämä